Lähellä.fiissä tärkein toiminto on tietysti toimintailmoitusten luominen ja katsotaan seuraavaksi, miten se tapahtuu. Aivan ensimmäiseksi valitaan kategoria, johon ilmoitus tehdään. Eli klikataan joko tukea ja apua, harrastukset ja vapaa-aika tai vapaaehtoistoiminta. Vapaaehtoistoiminta-välilehdelle ilmoitetaan lähinnä vapaaehtoistehtävistä ja vapaaehtoisille tarkoitetuista koulutuksista. Eli esimerkiksi jos jokin vertaistukiryhmä järjestetään vapaaehtoisten voimin, niin se kuuluu silti tukea ja apua kategoriaan. Samoin kuin vaikkapa jalkapallokerho, jota vetää harrastajat, vapaaehtoiset, niin se kuuluu harrastukset ja vapaa-aikakategoriaan. Kaikki lomakkeet on melko samannäköisiä, että kun osaa yhden kategorian lomakkeen täyttää, niin sitten osaa täyttää kyllä ne kaikki. Lähdetäänpä tekemään ilmoitusta tukea ja apua kategoriaan. Jos olet ennen syksyä 2024 tehnyt ilmoituksia, niin lomake on saattanut jonkin verran siitä muuttua. Nykyisin aivan ensimmäisenä, kun lähdetään toimintailmoitusta luomaan, niin valitaan kaikki kielet, joilla ne ilmoituksen tiedot aiotaan syöttää. Jos syötetään vain suomeksi, niin valitaan suomi. Jos ruotsiksi ja englanniksi, niin valitaan ne tuosta mukaan. Huomaatte, että siellä avautuu sitten nämä ruotsi- ja englanninkielen kentätkin, kun valitaan ne sinne mukaan. Ja samoin meidän lomake osaa sitten ohjata näissä pakollisten kenttien kohdalla, että tulee varmasti kaikilla kielillä täytettyä kaikki pakolliset tiedot. Sitten kun kielet on valittu, lähdetään täyttämään näitä kenttiä. Ensimmäiseksi syötetään otsikko, ja otsikon on tarkoitus olla mahdollisimman ytimekäs ja kuvaava, kertoa selkeästi, että mistä toiminnasta on kyse. Tähän kenttään ei tule syöttää oman yhdistyksen nimeä, toiminnan järjestämispaikkaa tai ajankohtaa, sillä ne tiedot syötetään sitten muissa kohdissa tällä lomakkeella. Ja älä myöskään kirjoita koko otsikkoa suuraakkosin eli caps lockilla, vaan kirjoita ihan normaalin kirjaimin. Kun otsikot on täytelty kaikilla valituilla kielillä, niin lähdetään syöttämään sitten muita tietoja. Seuraavaksi valitaan teema, eli mikä teema luonnehtii sitä omaa toimintaa kaikkein parhaiten. Meillä on siinä muutamia vaihtoehtoja, joista voi valita. Kaikkein parasta on, jos pystyy valitsemaan yhden, mutta voi valita myös 2 parhaiten sopivaa. Tässä tapauksessa valitaanpa digitaidot. Sen jälkeen valitaan ikäryhmä, jolle toiminta on tarkoitettu. Jos se on tarkoitettu ihan kaiken ikäisille, niin valitse kaikki ikäryhmät. Jos nämä ikäryhmäluokittelut on vähän liian laajoja, niin niitä voi halutessaan tarkentaa. Jos toiminta on tarkoitettu vaikka 8-10-vuotiaille, niin sen voi tuolta säätimistä käydä säätämässä. Mutta mikäli nuo ikäluokat sopii, niin sitten vaan napsutellaan kaikki sopivat. No meidän lähellä.fi-info, jota tässä nyt kokeilunomaisesti ilmoitetaan, niin sanotaan, että se on tarkoitettu ennen kaikkea nuorille aikuisille ja ikäihmisille. Lapsetkin saa osallistua, mutta se ei ole erityisesti heille tarkoitettu. Seuraavaksi valitaan sukupuolet, joille toiminta on tarkoitettu. Mikäli toimintaan saa osallistua kaikki sukupuolesta riippumatta, niin valitse sukupuolella ei ole väliä. Mikäli toiminta on tarkoitettu vain miehille, valitse mies. Mikäli vain naisille, valitse nainen. Ja lisäksi näistä voi tehdä yhdistelmä. Mikäli toiminta on tarkoitettu vaikkapa naisille ja muun sukupuolisille, mutta ei miehille, niin silloin valitaan ne. Tähän meidän ilmoitukseen nyt tulee, että sukupuolella ei ole väliä. Sitten valitaan vielä muoto, eli minkälaisesta tukimuodosta, toiminnan muodosta on kyse. Siellä on 7 vaihtoehtoa valittavana ja meillä sopii tähän kaikkein parhaiten koulutustilaisuus ja kurssi. Näitä valitaan vain 1 kappale, joten valitse huolellisesti se kaikkein parhaiten kuvaava muoto. Sitten valitaan kielet, joilla toiminta järjestetään. Näitä voi valita niin monta kuin haluaa, mutta valitse ainoastaan ne kielet, joilla toiminta tosiasiallisesti järjestetään.
Kun kenelle välilehden tiedot on syötetty, siirrytään seuraavalle välilehdelle. Ensimmäiseksi valitaan maakunta tai kunnat, joiden asukkaille toiminta on ensisijaisesti tarkoitettu tai jolta toimintaan saa osallistua. Mikäli toiminta on valtakunnallista, niin tämä rajaus jätetään tekemättä, mutta kannattaa huomioida, että harva toiminto on ihan tosiasiallisesti valtakunnallista, eli valitse kaikkein sopivin vaihtoehto siihen. Eli tästä voi valita joko useita maakuntia halutessaan tai voi valita tietyt paikkakunnat yhden maakunnan sisältä. Meidän infomme on valtakunnallinen, joten jätetään tämä rajaus siksi tekemättä. Seuraavaksi lähdetään syöttämään sitten paikkatietoja, eli missä tähän toimintaan voidaan osallistua. Näitä on 3 erilaista, eli puhelimitse osallistuminen, verkko-osallistuminen ja paikan päällä osallistuminen. Samassa ilmoituksessa voi olla näitä useampia, mikäli se sama toiminta tosiasiallisesti järjestetään useassa eri paikassa, eli paikan päällä, verkossa tai puhelimitse, tai jopa useammassa puhelinkanavassa tai useammassa paikassa tai useammassa verkkokanavassa. Syötetään ensin tästä paikan päällä tieto. Ihan ensiksi annetaan lyhyt kuvaus siitä paikasta, jossa toimintaan osallistutaan. Tässä voi syöttää myös nämä kaikilla valituilla kielillä nämä kyseiset informaatiot. Sitten annetaan osoitetiedot. Katuosoitetta ei ole ihan pakko syöttää. Jos se on julkista tietoa, niin syötä ihmeessä katuosoite. Postinumero voi selata tästä luettelosta tai se voi näppäillä tähän postinumerokenttään. Postitoimipaikka, maakunta ja maa määräytyvät sitten tähän automaattisesti postinumeron mukaisesti. Sitten annetaan esteettömyystiedot. Jos ei olla ihan varmoja paikan esteettömyydestä, niin voidaan laittaa, että järjestäjä ei takaa paikan esteettömyyttä, mutta sitten muut tiedot voi tästä napsutella, jos tietää ne siitä huolimatta pitävän paikkansa. Seuraavaksi ilmoittautumistiedot. Mikäli toimintaa ei tarvitse ilmoittautua, ok. Mikäli ilmoittautuminen on pakollista, niin sitten täytyy vielä kaikilla valitsemillaan kielillä kertoa tarkemmin, että mitä osallistujien täytyy käytännössä tehdä, jotta he voivat ilmoittautua. Eli se kerrotaan tässä kuvauskentässä, mitä täytyy tehdä, ja sitten annetaan yhteystieto vielä sille varattuun kenttään. Eli jos osallistumiseen on oma linkkinsä, esimerkiksi jonnekin ilmoittautumislomakkeeseen, niin se laitetaan linkkikenttään. Jos ilmoittautuminen tapahtuu sähköpostilla, niin syötetään ne tohon ja puhelinnumerot samaten tohon alapuolelle. Näin. Laitetaanpas me nyt vaikka, että ei ole pakko ilmoittautua. Sitten ilmoitetaan aika, eli milloin kyseinen toiminta tapahtuu. Meillä on 4 ajan ilmoittamisen tapaa. Yksittäinen ajankohta, aukioloajat, ajanjakso ja säännöllinen toiminta. Katsotaan vähän mitä eroa niillä on, mutta olennaista on esimerkiksi tämän palvelutietovarantointegraation osalta huomata, että palvelutietovarantoon ei siirry sellaiset ilmoitukset, jotka on ilmoitettu tälle yksittäinen ajankohta toiminnolla, koska sinne ei voi kuvata tapahtumia tai yksittäisiä ajankohtia. Niin ne ilmoitetaan tällä, mutta ne eivät siirry PTV. Yksittäinen ajankohta syötetään hyvin yksinkertaisesti valitsemalla minä päivänä tapahtuma alkaa, mihin kellonaikaan se alkaa ja milloin se sitten puolestaan päättyy. Noin. Sitten voidaan lisätä lisää ajankohtia, eli voidaan vielä lisätä tähän samaan lisää yksittäisiä ajankohtia tai säännöllistä toimintaa. Ja katsotaan vielä säännöllisen toiminnan ilmoittamislomake. Kun tämän osaa täyttää, niin osaa täyttää sitten nämä kaikki muutkin kyllä. Ensin
valitaan se, että kuinka kauan se toiminta kestää. Jos meillä on vaikka vertaistukiryhmä, joka on vuoden alusta vuoden loppuun, niin otetaan toistuminen tuolta tammikuun 1. päivästä joulukuun viimeiseen päivään. Ja sitten valitaan, miten usein tämä tapahtuu. Jos se on joka viikko, niin valitaan se. Jos se on joka toinen viikko, valitaan 2 viikon välein. Jos se on joka 3. viikko, valitaan 3 viikon välein ja niin edelleen. Meillä on nyt vaikkapa joka viikko tämä meidän toisto. Niin sitten me annetaan jokaiselle viikon päivälle, eli milloin tämä ryhmä järjestetään, niin annetaan kellonaika, mihin aikaan se on. Meillä on vaikka maanantaisin 15.00–16.00. Huomaatte, että valitut päivät valikkoon tulee silloin listauspäivistä. Ne on ne maanantaipäivät, jotka tuohon vuoden kiertoon mahtuu. No sitten jos meillä on lisäksi sama ryhmä kokoontuu myös torstaisin, se kokoontuu silloin vähän eri aikaa, 17.00–18.00. Noin. Nyt ne kaikki maanantait ja torstait on tässä valitut päivät listassa. Me voidaan heti lähteä tarkistamaan sieltä, että onko siellä jotain poikkeuksellisia aikoja. Esimerkiksi uuden vuoden päivänä meidän ryhmä ei kokoonnu, niin klikataan se siitä yli. Siellä tulee vähän kesäkuussa tuollaista päivää, että juhannuksen viettoon ollaan lähdössä, mutta kokoonnutaan kuitenkin. Mutta me kokoonnutaankin eri aikaan kuin yleensä, niin laitetaan siihen 9:10 vielä ennen juhannusta kokoonnutaan noin. Näin tosiaan määrätään nämä poikkeukselliset ajat. Heinäkuussa meillä on loma-aika kokoonnuta ollenkaan. Tällaisella logiikalla valitaan päivät, jotka tulee sitten näkyviin. Niin sieltä näkee sitten kerralla, että milloin ryhmä kokoontuu ja milloin ei. Jos on niin, että meillä on ilmoitus, johon ei oikein sovi tuollaiset säännölliset ajat, niin ajanjaksotoiminnolla voi ilmoittaa tällaisen vain alkamispäivän ja päättymispäivän. Tämä sopii erityisesti vaikkapa vapaaehtoistehtävien ilmoittamiseen, jos tehtävää voi hakea täyttämällä vaikkapa verkkolomakkeen, ja verkkolomake on saatavilla ympäri vuorokauden tietystä päivästä tiettyyn päivään, niin sen ilmoittamiseen tämä ajanjaksotoiminto on erityisen kätevä. Mutta mikäli teillä on jokin sellainen toiminta, jolla on ihan oikeat päivät ja kellonajat, milloin se tapahtuu, niin kannattaa käyttää noita muita ajan ilmoittamisen tapoja siihen. Verkko- ja puhelinkanavat ilmoitetaan samanlaisella logiikalla. Huomaatte nyt, että kun klikkasin verkkokanavan tänne auki, niin toi meidän äsken ilmoittama paikka pienentyi tänne ja vain tämä verkkokanava on auki. Samoin käy, jos me klikataan tuosta toinen verkkokanava, niin silloin se aikaisempi verkkokanava sulkeutuu ja me voidaan klikata se tuosta auki. Noin. Mutta tarkastellaan nyt tätä jälkimmäistä verkkokanavaa. Ensin me ilmoitetaan vähän tietoja, että mikä verkkokanava on kyseessä. Oletamme, että se tulee ymmärretyksi kaikilla näillä kielillä, kun laittaa vaan Microsoft Teams. Ja tähän sitten www-osoitekenttään syötetään sitten linkki, jolla toimintaan pääsee osallistumaan. Meidän tapauksessa Teams-linkki tulisi tähän. Jos me tullaan siihen tulokseen, että me ollaan syötetty virheellistä tietoa, halutaan poistaa joku kokonainen järjestämispaikka täältä, me voidaan tuosta rastista poistaa. Siitä voidaan poistaa ja katsotaan, että meillä ei ole näitä verkkokanaviakaan muuta kuin yksi, niin voidaan poistaa toikin ylimääräinen tuolta pois. Noin. Täältä nähdään silloin täältä paikat listasta, että meillä on vain yksi paikka tässä enää auki ja se on se, mitä me yritetäänkin tehdä. Niin. Sitten voidaan siirtyä eteenpäin seuraavalle välilehdelle. Toiminnan kuvaus ja muut tiedot välilehdellä syötetään sitten ensimmäisenä yhteenveto tästä meidän toiminnasta. Ytimäkäs kuvaus ihan parilla lauseella. Se tulee esimerkiksi Google-hakutuloksessa näkyviin juuri tämä tiivistelmäkenttään syötettävä tieto, jota kannattaa olla siinä tarkkana, että huolella syöttää houkuttelevan tekstin siihen. Täältä
numeroinnista näette, että kuinka monta merkkiä on jäljellä. 150 tuohon tiivistelmään mahtuu yhteensä ja se jokaisella kielellä sama homma. Sitten syötetään kuvausteksti ja tässä on sitten 2500 merkkiä tilaa, eli tähän syötetään sitten kaikki mahdollinen tärkeä tieto siitä kyseisestä toiminnasta. Eli kerrotaan, mistä siinä on kyse, kenelle se on tarkoitettu, mitä informaatiota ylipäänsä osallistuja tarvitsee, jotta se tietää, haluaako se osallistua tähän toimintaan ja miten se voi siihen osallistua. Meidän hakukone tunnistaa tiivistelmässä ja toiminnan kuvauksessa käytettyjä sanoja esimerkiksi, niin kannattaa miettiä, että tulee käyttäneeksi kaikkia sellaisia sanoja, joita tiedonhakija saattaisi käyttää etsiessään itselleen sopivaa tukiryhmää tai harrastusta tai mitä ikinä tässä ollaankaan ilmoittamassa. Tähän kenttään ei tule syöttää tapahtuma-aikoja, koska niille on oma tapansa tuolla lomakkeella syöttää. Henkilötietoja ei tule syöttää tähän siksi, että nämä ilmoitukset saattaa levitä hyvin moniin eri palveluihin, esimerkiksi palvelutietovarannon kautta, niin ei kannata syöttää omia henkilötietoja tai kenenkään muidenkaan henkilötietoja siihen. Ja samoin puhelinnumeroita tai verkko-osoitteita ei tulisi tähän kuvauskenttään syöttää ihan jo siksikin, että niille on omat paikkansa täällä lomakkeella. Kuvaus voidaan tästä syöttää sitten kaikilla valituilla kielillä. Sitten vielä hintatiedot. Onko kyseessä ilmainen vai maksullinen toiminta? Eli kun painetaan maksullinen, niin silloin hintatietojen lisätiedot kenttä muuttuu pakolliseksi. Eli jos toiminta on maksullista, niin täällä on pakko sitten kertoa, että millaisia maksuja peritään ja miten. Siinä voi esimerkiksi laittaa, että osallistuminen maksaa 15 € ja maksetaan käteisellä paikan päällä. Sitten ilmoitukseen voi liittää kuvan. Valitaan tiedosto tuosta omalta koneelta ja syötetään sille tietysti sitten vielä vaihtoehtoinen teksti, eli pikkukuvaus tuosta myös, että mitä siinä kuvassa on. Mä laitan täältä nyt ensimmäisenä vastaan tuollainen kuvan, joka sattuu olemaan oma naamani ja alt-teksti, eli vaihtoehtoinen kuvaus, joka on ruudunlukuohjelmia varten. Se voidaan syöttää tästä alapuolella olevasta kentästä ja se tietysti kannattaakin syöttää. Se kannattaa syöttää sitä varten, että ruudunlukuohjelma osaa lukea, mitä siinä kuvassa on, ja myös Google-hakutuloksiin se vaikuttaa. Ne ilmoitukset, joissa on käytetty alt-tekstejä, niin pisteytyy paremmin Googlen hakutuloksissa. Ja myös alt-tekstiin käytettävät sanat löytyy Googlen hakukone löytää ne. Sitten vielä annetaan yksi lisätietokenttä, eli jokin paikka, josta saa nimenomaan tässä ilmoituksessa ilmoitettuun toimintaan liittyvää lisätietoa. Se voi olla sähköpostiosoite, se voi olla puhelinnumero tai se voi olla www-osoite. Ja älä syötä yhdistyksesi yleistä www-osoitetta tai somekanavaa tähän, vaan jos syötät verkko-osoitteen, niin syötä nimenomaan sellainen verkko-osoite, josta saa juuri tähän toimintaan liittyvää lisätietoa. Meillä esimerkiksi lähellä.fi-osoite ei ole sellainen, josta saa suoraan lisätietoa, mutta kun me laitetaan infot ja koulutukset alasivu tuohon, niin sieltä itse asiassa löytyykin lisätietoa nimenomaan näistä. Sitten kun painaa enteriä, niin verkko-osoite tulee tähän sitten valituksi. Vaihtoehtoisesti voi syöttää sähköpostin tai puhelinnumeron, jos lisätietoja kysytään suoraan joltain henkilöltä. Sitten kun kaikki tiedot on syötetty, painetaan tallenna. Mikäli meillä on puutteita lomakkeella, niin tämä järjestelmä ilmoittaa, että missä on pakollisia kenttiä vielä täyttämättä. Me ei ihan kaikkia kieliversioita tässä syötetty ja muitakin tietoja jäi vähän ilmoittamatta, niin nähdään, että näillä kahdella jälkimmäisellä välilehdellä on puutteita, eli siellä näkyy tuollainen punainen kolmio, jossa on huutomerkki sisällä, niin siitä tiedetään, että siellä on jotain, mitä täytyy vielä täydentää. Sitten kun me mennään tänne välilehdelle, niin täällä myös punainen huomioväri ilmoittaa, että missä on täydennettävää. No meiltä jäi lopulta aika ilmoittamatta kokonaan sieltä, niin voidaan se täyttää täältä ja sitten kun se on oikein täytetty, niin sitten toi virheilmoituskin täältä poistuu.
Viimeisellä välilehdellä meillä on useimmat kieliversiot täällä ilmoittamatta ja muitakin tekstejä jäi täyttämättä, niin siksi on joka paikassa huomioväri. Ja sitten voidaan esikatsella, että miltä se meidän ilmoitus sitten tulisi näyttämään. Joo, taidan vaihtaa kuvan, koska toi ei nyt sovi oikein tähän infon kuvaksi. Ja täytyy muitakin tietoja pikkasen vielä täydennellä, koska tiivistelmä on ihan ok, mutta kuvausteksti täytyy syöttää ja vähän muutenkin parannella näitä tietoja. Näin se toimintailmoitus täytellään. Se voidaan esikatsella. Tästä se voidaan poistaa. Tuossa on tallenna ja julkaisen napit. Eli kun ilmoituksen tallentaa, niin se ei vielä mene julkiseksi tuonne järjestelmään. Kun painaa julkaise, niin sitten se menee näkyviin tuolla meidän järjestelmässä. Aivan välittömästi se ei välttämättä siellä lähellä.fiissä näy, että siinä saattaa olla muutaman minuutin viive, että julkaisun jälkeen se oma ilmoitus tulee näkyviin, niin ole kärsivällinen sen suhteen. Sitten jos haluat tehdä toisen ilmoituksen, jossa suurin osa tiedoista on samoja, niin voit painaa tuota 2 nappia. Se luo kopion siitä toimintailmoituksesta, eli kun me mennään toimintailmoitukset välilehdelle, niin laitetaanpas tuolta järjestys luotu laskeva, eli uusin tulee ensin. Tämä on se ilmoitus, mikä me tuossa juuri täytettiin, ja tämä on se ilmoitus, mikä syntyi, kun me painattiin 2 nappia. Nyt me voidaan helposti avata tämä uusi luotu ilmoitus. Siinä on kaikki tiedot muuten samat, mutta se järjestetään eri aikaan. Niin me käydään täältä muuttamassa sitten järjestämisaikaa. Eli tässä oli meillä lokakuun 17. laitettu toi, ja sitten meillä onkin seuraava vastaava marraskuun 18. päivä. Näin helposti me päästään sitten julkaiseen uusi vastaava ilmoitus samoilla tiedoilla. Muistathan täyttää yhdistyksesi jokaisesta toiminnasta omat ilmoituksensa, eli ei kannata laittaa samaan ilmoitukseen kaikkia yhdistyksen eri toimintoja, vaan niistä kannattaa tehdä omat ilmoituksensa, niin ne tulee sitten parhaalla mahdollisella tavalla näkyviin muissa järjestelmissäkin, mihin se tieto täältä lähellä.fiistä siirtyy. Ei muuta kuin ilmoituksia tekemään ja ahkerasti ilmoittelemaan. Moikka!